Moikka! Tässä joulun ja uuden vuoden tienoilla on hyvä hetki meidän aikuistenkin heittäytyä pikkusen lapsen mieliseksi ja päästään tekemään pikkusen rennompia unboxauksia. Ja semmoinen on todellakin tänään luvassa. Eli päästään unboxaa jokaisen kasaripojan märkä uni. Eli Michael Knightin Ritari S:n Comlinkki, kellopuhelin tai mikä tämä nyt onkaan. Aito semmonen tai aito replika ainakin. Hei, ennen kuin mennään unboxaa, niin haluan vielä kiittää kuluvasta vuodesta. Tämä on ollut mulle itselle ja tälle Ranteessa-kanavalle ihan törkeän huippu. Me päästiin yli 1 miljoonaa katsontakertaa videoissa, mikä on mulle ihan uskomattoman iso lukema. En mä voi vielä tajuta sitä lukemaa, miten paljon se oikeasti onkaan. Ilmeisesti nämä videot ei ollut ihan turhia ja näistä on tykätty. Mutta hei, kiitos kaikille, hyvää joulua, hyvää uutta vuotta. Nyt mennään unboxaa Comlink. Eli tässä tämä nyt on. Eli Ritari S:n Michael Knightin kellopuhelin Comlinkki, millä se jutteli Kitin kanssa. Kitti, tuo musta auto, Knight Industries 2000. Se on varmasti auto, jonka jokainen meistä kasarijätkistä tuntee. Siihen aikaan se oli Knight Rideri, Ritari S, se oli ihmemies, MacGyveri ja katuhaukka. Jos sulla oli joku muu sarja, mitä seuraat, niin pistäpä kommentteihin. Mua kiinnostaa tietää, mitä sä seurasit nuoruudessa. Mutta ennen kuin mennään tähän kelloon, niin tänään mulla on ranteessa Henry Archerin Nordsjö, eli tällainen kiva, pikkusen pastellivärejä, pieni, slimmi suklari, todella mukava, oon tykännyt paljon. No date, ei ole päivyriä, pysyy kellotallu selkeänä ja todella mukava ranneke. Yksi parhaista mikrobrändeistä, mitä mulla on tälle vuotta tullut hankittua. Mutta tähän tämän päivän unboxingiin, niin tämä on tosiaan tällainen ilmeisesti ihan virallinen replika Knight Rider Comlinkista. Tämä Comlinkki oli siitä erikoinen TV- tai elokuvakello, että tästä ei löydy kovinkaan tietoa, minkä kellon pohjalta se on alun perin rakennettu. Yleensä nämä televisio-elokuvakellot, niin kuin ottaa vaikka Bondin, niin sillä on ollut todella monia eri kellomerkkejä. On ollut Omegaa, on ollut Rolexia, on ollut Seikoa, ja niihin on lisätty sitten elokuvassa jotain erikoisominaisuuksia, laasereita, räjähteitä, sun muita, mitä nyt tietenkään oikeassa kellossa ei ole saatavilla, mutta ne on pohjautunut oikeisiin kellomalleihin. Vastaavasti monissa elokuvissa ja televisiosarjoissa käytetään ihan olemassa olevia kellomalleja sellaisenaan. Arnold Schwarzeneggeri, se on käyttänyt paljon Seikon malleja, Stallonella on Paneraita ja monia muita kellomerkkejä, ja näitä ei ole tavallaan tehty mitään lisäominaisuuksia, ne on ollut kelloja sellaisenaan. Mutta tämä Knight Rideri, tämä on vähän tämmöinen outo lintu, että tästä ei ole ihan selvää esikuvaa tiedossa. Tämä kellotyyli, tämä on käytännössä kasarin noita radiokelloja, eli niitä löytyy siihen aikaan kasarilla todella monelta eri merkiltä. Sieltä löytyy AM-radiot, pystyy kuuntelemaan radiota kellon kautta. Niin esikuva löytyy jotain kautta sieltä, mutta ihan tarkkaa mallia ainakaan mä en ole löytänyt. Jos sulla on tietoa näiden historiasta enemmän, niin pistäpä tuonne kommentteihin viestiä. Mutta itse tämä replika, tämä on 20 kello, mikä on eBayssä, Amazonissa saatavilla, ja vaikka tämä on edullinen tämmöinen, niin oli yllättävää, että tämä oli kivasti panostettu tähän paketointiin. Täältä löytyy nimittäin magneetti kanssa. Löytyy lisätietoa ominaisuuksista. Tämä ei ole alkuperäinen, tämä on pelkkä replika, ja löytyy tietoa, löytyy 6 digitin näyttöä, ajanottoa, 12-24 tunnin näyttöä, ja kronografitoiminto, eli periaatteessa tuommoinen perushalppis Casion ominaisuudet tästä löytyy. Ja löytyy se tärkein, Knight Industries logo engraved, eli logo löytyy kellon takakannesta. Mutta avataan paketti, katsotaan minkälainen tuote löytyy sisältä. Kikkarapää on kuvassa monessa paikkaa, eli tulee kyllä vahvat Theof-vibat tästä kellosta. Knight Rider Michael's Comlinkki. Sieltä paljastuu tutullainen kello. Löytyy tekstit Engage, Transmit, löytyy 2 pyöreää rinkulaa, sivulla 3 painonappia, mutta tärkeintä testataan nyt, että toimiiko tämä. Engage. Drive. Ei vaan, vitsi, tuo oli pelkkää hassuttelua, ei tämä tietenkään puhu oikeasti kitille. Tämä on perus halppis kiinalainen kello. Täältä löytyy diginäyttö, missä on kellonaika, löytyy päivämäärä, löytyy kronografi,
löytyy ajan asetus, ilmeisesti myös herätyskelloasetus erikseen, vaikka sitä tuolla mainittu spekseissä. Eli perusominaisuudet sinällään, mutta yleensä ottaen fiilis on ehkä tästä, että tämä on pikkusen menetetty mahdollisuus. Se, että laatu voisi olla vähän parempaa, tämä on aika muovisen oloinen, halppiksen oloinen, ei ole missään nimessä mitenkään loppuun asti viimeistelty tätä toteutusta. Toinen se, että ominaisuuksia olisi ollut lisää. Täällä olisi kiva, kun nämä rullat olisi oikeasti pyörivät, toimivat. Sieltä voisi vaikka Kitti puhua tiettyjä valikoituja lauseita takaisin, niin sehän olisi todella kiva biletemppu sitten vaikkapa ysäripileissä. Edelleen kiva näköinen kello. Tämä on kiva retro-teemainen jollekin Kitti-harrastajalle, Ritariassa harrastajalle, mutta kokonaisuus olisi voinut olla enemmänkin.